Mä oon miettinyt paljon biojätteen hyötykäyttöä. Jotain ratkaisua. Uzbekistanissa mä sain idean. Nyt tuntuu, että kaikki mun ongelmat on ratkenneet. Tää on Frederik. Jihaa! Frederik syö mun biojätteet, ja kun tarpeeksi kauan odottaa, niin toisesta päästä tulee ehtaa tavaraa vaikka kukkapenkkiin laitettavaksi. Straight out of ass's ass. Frederik syö kaiken perunan kuorista ruoan tähteisiin ja tuottaa niistä lämpöä. Ja biokaasua. Armaan, näin tää menee. Sun biojäte kerätään talteen talosi biojäteastiasta ja tuodaan MSUn käsittelylaitokselle. Nyt tää käsittely on entistä tehokkaampaa. Sun biojäte mädätetään ja kompostoidaan, ihan niin kuin luonnossakin, mutta nopeammin. Ja hajut suodatetaan. Lopputuloksena me saadaan multaa, jossa ravinteet palaa takaisin luonnon kiertokulkuun. Ja sitten me saadaan vielä biokaasua, joka on uusiutuvaa energiaa. Ja siitä me tehdään sähköä ja lämpöä kokonaisen kaupunginosan tarpeeseen. Frederik, meidän pitää puhua. Otetaan yhdessä hyöty irti biojätteestä. Sinun tarvitsee vain lajitella biojätteet omaan astiansa. HSY:n biojätteen käsittelylaitos hoitaa loput. Mä pärjään nyt omillani. Meidän tietero tässä. Frederik, hei. Niin voisit sä heittää mut vielä stadiin?